Ei sen pullon kanssa vittu. Vili, nouda! Nää saatana. Lähde vittu. Lähde vittu. No voi vittu. Kalliit kossukaat meni sinne. No ei mennyt. Vili, näytä. Vili, me hakee Vili, ne. näytä semmonen esimerkki unkaraista nyrkkihumpasta. Miks mä jää? Vittu. Rökiä. Vittu. Miks musta tuntuu, että menee seipässä kanavalle? Tää menee sinne. Kyllä se ylös enää. Hyvä, mä jättää sut siihen. Joo, morjes. Morjes. Tai kun lumimies tulee. Voi vittu. No niin, me hakee ne kolat saatana. Eikä nuolee nyt sieltä kun heitit kalliista. Loppu joo. Tulee. Niitä on pitusti jäljellä nyt. Mun kännykkä saadaan. Ei roimi vielä. Lopetella. Kellään tuulta. Kellään tuulta. Joo. En mä semmosia harrasta. On kyllä. Ei saa. Vilinen sytkärimestari. Joku saatana tulla. Ime sitä vitun mulkkua. Et sä ime sitä. Sitten toi. Jotenkin on katki saa. Oi vittu! Ei se saa katkea muuten bröökejä, se oli auki vielä. Bröökejä. Auki vielä. Tuolla tavallahan ne ei ainakaan katkea. Nyt se toinen ainakin. Anna mulle toinen. Ime sitä. Vittu jo tullut. No vittu se käsistä kun vittu olkapää. Anna Vittu! Kellä mun sytkä saatana? Tää ei halua, tää ei tykkää tää sytkä susta. No kiitos, tuppasit mun sormelle. Ota Se on mun Tutka. Ota tutka. Ota tutka. Ota tutka. Kysy Jasse missä me ollaan. Jasse! Jasse kysy. Missä me ollaan vai? Ollaan ihan lumihangessa. Sairioniemessä. Pistä sille viesti. Ollaan ihan saatana hangessa. Pistä sille ääniviesti muuta. Oota.